vaan kaikille, meikäläisen nimi on Lightning King ja tervetuloa uuden video pari videoajan. On, että milloin minä muutan. No, äiti sanoi, että hän on nyt muutama päivän siivoilemassa sitä kämppää tällä viikolla, joten minä muutan ennen kekrejä, eli siis ennen Amateuksen ja Kehän ja Blodimonin keikkaa päivää, eli koko kulman kekrit. Lightningilla on järjestettävä 23. päivä. Kekrit, niin sitä ennen minä muutan. Jos ennen sais sen muutnon tehty on kuon kekrit, niin pääsis äkkeimmin kotiin sieltä, sitten kun se tapahtuma ohi, niin pääsis nopeasti pois sieltä ihmisten seosta, että joo. Eli siis ennen kukokulman kekkerejä minä muutan. Mutta ei vielä tiedä mikä päivä se on. Ja joo. Ja sitä muutta päivää ennen minä teen muuttopakkauslive, mutta sitäkään ei tiedä mihin aikaan tai milloin tulee, mutta aina mä ehkä tiedäkin, jos se on jo on 8, kello 6 tai 7 aina illalla, että siinä aikoihin tulee muuttopakkauslive. Että joo, siinä ei taita tulla, silloin ei taita tulla pelistriimiä. Mutta joo, eli siis kuun lopulla minä ajattelin muuttaa, että joo. Näin aina ja äiti meinasi, että mä pystyn muuttamaan ennen kukokulman kekkerejä. Että joo. Näin on. Joo. Se oli sitten moro. Tila kanava Otteen muistoksi.